No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä. Telkkarin myynti-ilmoitus on hävinnyt, siitä on netissä. Ja siinä netissä on myynti-ilmoitus netissä. Ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. Mitä väliä sillä on? Voi saa tätä elämää! Hän puhui totta. Unelmat unhoitti tytön talonmiehen jämä. Tielleen kun astui talouskin tämä. Jätä jämät! Tää on tosi hauska. Miehen maha. Joo. Pistä paremmaksi. Miten? No, kyllähän sulta nyt yksi pilkkaruno syntyy siinä, missä ullontakin. Miten? En vaimoltain mä saa koskaan rahaa. Saan mä aina kuumeita. Ei kuumeita. Ei ole hyvä. Pitäis olla kautta. Ei tää nyt oikein lähe. Moi. Moi. Hei, mistä sä tänne oot saanut? Lainasin kaverilta. Hei. Kas on mun kassi niin pyöreä. Saan pelätä, ettei se mua kurista. Hei, joo, toi on hyvä. Voinko mä katsoa? Joo, toi viimeinen on kurista. Tämähän on ihan täys sos. Sitten, jos voisit vielä laittaa, että Ulla on seksuaalisesti haluttava.